meillä on ikään kuin kaksi pääsanaa, tai oikeastaan yksi pääsana on tämä asiakaslähtöisyys, ja sitten on lähdetty katsomaan sitä kahdesta näkökulmasta, osittain senkin pohjalta, että miten nämä meidän projektikunnat ovat lähteneet organisoimaan palveluitaan. Ja toinen on tämä valinnanvapaus, johon nyt ei suoranaisesti sisälly mitään selkeätä hoitomallia tai työskentelymallia, mutta jotakin aspekteja kuitenkin. Ja sitten toisaalta tämä integraationäkökulma. Ja mä en nyt ehkä näitä yleisempiä asioita sen enempää käy läpi, mutta tämä asiakaslähtöisyyden puute lienee semmoinen, minkä tulee joka paikassa näkyviin. Sitten toisaalta meillä on tämä työn kuormittavuusnäkökulma. Ja, eli ei ole pelkästään kyse asiakkaista, vaan myöskin työntekijöistä. Eli tuleeko ne uudet hoitomallit, mitä ne onkin, niin työntekijöiden näkökulmasta mielekkäiksi. Se, mikä tiedetään sitten valinnanvapauden suhteen ja integraation suhteen, on se, että niitä ei oikeastaan missään ole tarkasteltu tutkimuksissa yhdessä. Ja se, että miten nämä nyt menee päällekkäin tai ristiriitaisesti tai eikö mene, niin siitä ei oikeastaan ole hirveästi mitään tietoa. No sitten meillä viitataan tähän Ruotsiin paljon, mutta kuten aamulla kuultiin, niin se ei ole mikään yksi malli, vaan aika monta mallia. Ja siellä on monta elementtiä, mitkä voi vaikuttaa niin asiakkaisiin kuin sitten työhönkin. Ja tietenkin sitten yksi riski on tämä huonokuntoiset asiakkaat, ne jotka ei välttämättä itse pysty ehkä sitä päätöstä täysin tekemään, niin mikä on sitten se, minkä pohjalta he valintoja tekevät. No sitten on puhuttu näistä pitkäaikaissairaista niin lehdistössä kuin tutkimuksessakin. Onko se nyt 10%, 7% vai jotakin muuta? Ja koskeeko se nyt nimenomaan perusterveydenhuollon asiakkaita vai koko kunnan asiakkaita? Niin vaikea sanoa, mutta joka tapauksessa tämä porukka kuluttaa voimavaroja melkoisesti, etenkin suomalaisessa perusterveydenhuollossa, kun nämä työikäiset ja parempikuntoiset on työterveyshuollon piirissä. Jolloin vertailukohta Ruotsiin on pikkusen hankalampi, koska täällä on eri populaatioita hoidetaan. Tämä jakautuu neljään palaseen, josta ensimmäisestä kansainväliset kokemukset, sitä koordinoi Tampereen yliopisto. Eli nyt tässä on nämä Pohjoismaat tällä hetkellä. Englanti oli, mutta se on nyt vähän kevyemmällä tällä hetkellä liittyen siihen, että yhteistyökumppanit ei vaihtoa työpaikkaa tai muuta vastaavaa. Et se ei ehkä ihan toteudu samassa mittakaavassa. Sitten asiakkaan näkökulmasta. Tämä on taas THL:n vastuulla. Ja sitten katsotaan tilaajien, eli kunnan. Ja sitten tuottavien organisaatioiden näkökulmasta tämä on taas Tampereen vastuulla, ja sitten henkilöstönäkökulma on THL:n vastuulla. Ja tämähän on Tekesin sote-innovaatio-ohjelmasta rahoitettu, vaikka tietysti organisaatiot itse rahoittaa myöskin oman. Asiakasnäkökulmasta me katsotaan sitä, ketkä sitä valinnanvapautta nyt sitten oikein hyödyntää, ketkä siitä on kiinnostuneita, millä perusteella tämä valinta tehdään. Jonkun verran kansainvälistä kirjallisuutta olemassa, ja sitä tiedetään kyllä, mutta se, että Suomen järjestelmä on tällä hetkellä ihan toisen näköinen kuin varmaan missään muualla, niin onko täällä jotain eri asiaa, ja poikkeako sitten nämä valintojen perusteet eri asiakasryhmillä. Sitten katsotaan myös sitä, että miten tämä palvelu koettu laatu, onko se sitten tähän valintaan yhteydessä vai eikö. Sitten kun meillä on hyvin erinäköisiä hoitoprosesseja eri terveysasemilla, niin katsotaan sitä, että onko tällä oikeasti tällä hoitoprosessilla asiakkaalle vaikutusta vai onko ne vain niitä organisaatiolaatikoita, mitä piirrellään. Ja tässä meillä on asiakaskysely, joka on tämä THL:n Kuntaliiton yhteinen kysely, johon me saatiin yksi sivu lisää. Sitten me on tehty kyselyitä terveysaseman vaihtajille. Sitten meillä on tämmöisiä tapausesimerkkejä, joilla koetaan kuvata tästä hoitoprosessia.
onko näissä hoitopoluissa jotain eroa vai ei. Henkilöstön näkökulmassa katsotaan sitten näiden erilaisten toimintamallien vaikutuksia henkilöstöön. Periaatteessa valinnanvapauden vaikutusta henkilöstöön kyllä, mutta siihen voi jo oikeastaan tällä hetkellä sanoa, että nykyinen valinnanvapausjärjestelmä ei ihan hirveästi henkilöstöön vaikuta. Aha. Kuuluuko nyt mitä? Ei. Jaa. Kyllä päällä ainakin oli äsken. Okei, mutta se ei kuulu nyt vaan tuonne nauhoitukseen. Jaa. Kokeillaan toista vaikka. No, nyt ainakin kuuluu jostakin päin. Näin tätä kädessä. Erilaisia työmalleja lähdetään katsomaan. Meillä on niin yksityisiä kuin julkisiakin, ja työmallit poikkeaa. Alkuoletus oli se, että yksityinen julkinen poikkeaa jotenkin selkeästi toisistaan, mutta näköjään nämä poikkeaa nämä kunnat ja yksittäiset terveysasemat toisistaan, ettei ehkä voida tehdä ihan suoraa jakoa siihen. No sitten on vielä se, että oletuksena oli se, että onko niin, että ne terveysasemat, joissa henkilöstö on erityisen kuormittunutta, niin tämä näkyy sitten hoidon laatuun, kenties jonoihin, tai voi olla, että ne jonot vaikuttaa kuormittumiseen, ja tämä vaikuttaa sitten taas siihen vaihtohalukkuuteen. Täällä meillä on henkilöstökysely, joka tehdään tuon kuntakymppi-aineiston kanssa yhteisenä. Eli niihin kuntiin, jotka ei ole kuntakympissä, me tehtiin erikseen ja sitten saadaan käyttää kuntakympin aineistoa. Ja sitten on haastateltu lääkäreitä ja hoitajia. Tämän aikana on oikeastaan tullut jo semmoinen tarve, että meillä ehkä olisi pitänyt haastatella myöskin näitä yhteistyökumppaneita, vaikkapa vanhustenhuoltoa tai näitä muita organisaatioita, mutta se ei nyt kyllä ehkä tämän tutkimuksen piirissä onnistu. Sitten me pyritään keräämään tuommoisia taustatietoja, mutta on myöskin opittu jo se, että näitä palveluvalikoimia, joita eri terveysasemilla on, niin ne on hyvin erilaisia. Jonnekin on keskitetty jotkut erityisen vaativat hoidot tai jotain harvinaisempia hoitoja. Ja niitä sen tyyppisiä terveysasemia on sitten jo täysin mahdoton verrata niihin, joissa on käytännössä vain lääkäri ja sairaanhoitaja paikalla. Eli me hieman varauksella pyrimme keräämään kyllä näitä ja keräämmekin, mutta hieman varauksella on suhtauduttava tähän vertailuun. Sitten kansainvälinen vertailu. Tämä liittyy nyt tämä aamupäivä nimenomaan tähän. Eli on kerätty kirjallisuutta, kokemuksia muista Pohjoismaista ja sitten myös tätä niin sanottua harmaata kirjallisuutta, eli paikallisella kielillä ministeriöiden raportteja tai tämmöisiä, jotka nyt ei välttämättä ole kaikkien saatavilla. Sitten oikeastaan tämä olisi pitänyt ehkä olla ensimmäisenä, mutta tulee nyt viimeisenä, eli katsotaan tämän terveydenhuoltojärjestelmän johtamisen, kehittämisen, hallinnan näkökulmasta, eli sitten se kuntatilaajan näkökulmasta, mitä tämä valinnanvapaus merkitsee. On myöskin katsottu ikään kuin historiakatsausta, että tämä ei ole mitenkään ensimmäinen kerta, kun valinnanvapaus on suomalaisessa keskustelussa näkyvillä, mutta nyt se on hieman eri tavalla näkyvillä. Ja pyritty katsomaan sitä kuntien kehittämistyötä tähän asti. Ja tähän liittyy myös sitten haastatteluita, eli on virkamiesjohtoa, terveysasemien johtoa, ja siis virkamiesjohtoa myös niin kuin perusterveydenhuollon johtoa, ja sitten siitä pykälää ylemmäksi myöskin. Ja tämän näköinen joukko ihmisiä eri kokoisilla panoksilla eri aikoina on mukana THL:stä. Minä ja Ilmo Keskimäki, Anna-Maria Aalto, Vesa Syrjä, Marko Elovainio, ja Tampereelta Juhani Lehto ja Liina-Kaisa Tynkkynen, Pekka Rissanen, Miisa Alastalo ja Anna Saloranta. Sitten meillä on mukana nämä kolmesta maasta, on nämä
yliopistot, eli Oslosta, Kööpenhaminasta ja Uppsalasta. Ja nämä kunnat on mukana, Espoo, Tampere, Hämeenlinna, Lahti ja sitten näissä toimivat yksityiset, Meliverkko, Pihlajalinna ja Attendo, joka itse asiassa tässä nyt on Orimattilan osalta mukana. Ja näissä on hieman erilaisia profiileja, eli nyt myöhemmin puhun tuosta tästä segmentoinnista, joka koskee ehkä enemmän Hämeenlinnaa ja Lahtea. Eli on tehty erilaisia hoitopolkuja erityyppisille asiakkaille ja tehty se organisatorisesti. Sitten taas Espoossa on esimerkiksi nyt ulkoistettu kaksi terveysasemaa ja siellä on sitten näitä hinnoittelumalleja ja pyritään ostamaan ikään kuin sitä, niin kuin tämä yksi puhuja sanoi, value, eli terveyshyötyä, ja siinä on ihan kiinnostavia kokeiluja. Ja Tampere on myös tätä monituottajamallia tehnyt. Tämä on kaksivuotinen hanke, mutta me luultavasti, mikäli Tekes ja ohjausryhmä sen suvaitsevat, niin yritetään tähän puolisen vuotta hakea lisäaikaa, koska meillä tätä aineistoa on melkoinen määrä ja kaksi vuotta on vähän niukahko aika siihen. Eli tässä oli tämä nyt yleiskuva tästä hankkeesta. Ja luultavasti tässä kohtaa ei nyt lähdetä sen enempiä keskusteluja, vai mitä Markku sanoo? Kuuluuko tästä mitä? Joo, kuuluu. Tehdään sillä tavalla, että pidetään tämä Liina Kaisan esitys ja sitten on nämä kommenttipuheenvuorot ja sitten käydään yleinen keskustelu tästä näistä kahdesta esityksestä ja sitten tästä valin kokonaisuudesta. Eli seuraavana on tutkijatohtori Liina-Kaisa Tynkkynen tästä hankkeen Tampereen yliopisto-osiosta ja Liina-Kaisen otsikkona on hoidon integraatio muuttaa terveysaseman käsitettä, miten käy valinnanvapauden. Jahas. Sitä odotammekin sitten kovin mielenkiintoista.